Hola, meillä se nimi on Jon Eloksi ja tervetuloa uuden videon pariin. Video aiheena on iltalenkille feed paprikapannu. Joo, paprikapannu tuli tänään jo. Mä luulen, että se tulee huomenna. Hän on aina halukas lähtemään minun kanssaan kävelyyn. Ei oo sovi näitä sellaista aina. Mulla on vähän ongelmia. No. Kun mä aina unohan, että mulla ei ole aina puhelimessa tota mobiilitukiasemaa. Niin. Mä äsken taas meinasin laittaa sen päälle, vaikka se onkin pois päältä taas puhelimesta, kun mä en muista ikinä, että se on niin tabletissa se. Niin, En mä tiedä, miksi mä aina luulen, että se on puhelimella sen mobiilitukiaseman juttu. Jos se on vähän erilainen kuin puhelin, niin sit se voi vähän hämätä. Mun äiti kysyisi, onko sulla paprika vielä se sun heijastintakku? Nyt se kannattaisi ottaa käyttöön, jos olen muuten vielä tollasta. Sanoisko, että nää paprika? Ei, mä vaan liittyn omaa nimeeni sanoa. Mä oikeesti se. Vain sisällis muutama kertaa sanonutkin vahingon. Nyt mä korjasin se selotti, että mä en ole omaa nimeäni. Kukkarokämpi siinä. Ei ihan tasakaisana lähetty, mutta niin. Ei akkukaan vielä kunnolla tannut, mutta ihan sama. Puhelinlaturi on sitten siellä. Joo, ei mitään. Ai me mennä sieltä näköjästä. Olas me ei mennyt vaatankin, mutta kiitos. Siunauksin sun tupakkireissulle. Kiitos. Moikka! Hanne on vähän hassu poi. Mä luulen, että meidän koko solu on täynnä paskia miehiä. Paitsi minä. Mä luulen, että säkin väli on tähän hassu. En oo! En oo yhtään! Joo.
Miksi täällä haistaa jo syksystä? Harmi, että ei ole enää kesä. Ei voi enää uimaakaan mennä. Paitsi uimahalliin. Niin, ja voi olla uimaa sauna mennä. Paitsi, että uimahalli joo, ei ole enää aukikaan. Niin. Ne on mennyt jokin. Mennään vanhoiksi jo. Joo, mennään. Joo. Joo. Täällä taas iltalenkillä. Mutta en ole ihan yksi. Mä en silti vlogava ja mun onkin kaveri mukana. Vielä on lampaita jäljellä. Vielä tulee villoja täysiä. Vielä voi löytää uuden lampan. Vielä voi Kuka haluaa olla mun kaveri? Vielä voi kutoa villasta vaikka lapaset jos vaan. Ei ketä haluaa olla mun kaveri? Vielä voi kutoa villasta vaikka lapaset jos vaan. No niin. Ei lampaita saa kiusaa. Niin, kutotaan sit villasta lapaa. Mutta silti. Siitä voit koiraltakin surkia leikata ja tehdä siitä illanlapasta. Se taksikuski, kenen kanssa mä menin tänään kauppaan, niin se luuli, että mulla on kauppalista kädessä. Ja mikä sun sit oikeesti oli? Mä sanoin sen, hei kun mulla oli tabletti kädessä ja sit hän vaan luuli, että mulla on kauppalista. Tabletin mukka. Joo. Mitä sä tabletilla teit kaupassa? Eikö siis autossa? Koittelen musiikkia. Näytin hänelle mun musiikkia. Oliko mukava taksikuski? Kyllä mä oon sen ennenkin ollut. Mm. Jos mä muistan ne lapsi. Koulun ikäisenä taisi olla. Se on myös ihan mukava taksikuski. Juttelimme Ivanista. En tiedä miksi. Miksi täällä on näin hiljaista? Se on
sun vika. Meillä on noin lenkiin jälleen. Ajaa. Oikeesti. Nyt sä huijat. Nyt sä huijat. Nyt sä huijat. Sitä huijaa. Sitä huijaa. Mä sanoin, että kyllä vielä pelata pitää kello 3 eli ei mitään. Nyt pelataan. Ei mä jaksa, mä väsyttää. Oli siinä ehkä osa ironia, mutta voidaan me pelata. Minä sua pakotan. Minä mun autan. Pst. Nääs mä joutuisin kävelylle. Ampuminen. Mutta joo, tää video taitaa olla nyt näissä mä laulan Ivonin biisi nyt tonne TikTokiin, niin minä lopetan tän video. Heippa! Tilo, kanava, joint vlogs. Tilo, kanava, kanava, joint vlogs.